No niin. Miten niin ei pääse? Totta kai pääsee. Aattoman. Aattoman. Nyt. Se oli vaan myöhässä. I'm here. Join the King of Audacity. Allied Destroyer has joined squadron. Nice. It kinda sorta works. Yay. Welcome back, Helderpers. Helldiver. Kolmar tuli taas heilumaan siihen. Mihin se meidän robottiketuvari hävisi? Jos vissiin meni käynnistää koneen uudestaan. Veikkaisin, koska hävisi Discordistakin. Todennäköisesti. Totta strategiamme heroa pääsee pelaamaan. Kolmar sun kommunikaatio on myös Helldiversissä päällä, niin se tulee tuplaan. Haloo. Ei, kyllä sun on mute ikonissa tuolla. Mulla ainakin. Mulla näkyy niinku toi. Aina kun se puhuu, niin tulee toi. Weird. It's just Helldivers things, I guess. Piti käydä uudella tapoista päästä. Onks täs mitään muita emoteja kuin toi? Mitä saa unlockattu tuolta? Tietysti. Paljon se maksoi se hug? Disgusting. Mistä sen sai? Mä en edes muistan. Ei, kun se oli tuolta Acquisitions. Keep your smelly hugs away from us. Explosive handshake. Yeah. High five. Rock, paper, scissors, big whoop. Ei kyllä oikein vieläkään mitään niinku huikeet fashioneet. Katsotaan, voi vaihtaa body type ja kaikkea. Kahden välillä. Mä katsoin, kun tuolla page 10 on tommonen loosen up emote, että se on joku kainaloppiaru alkuun, mutta ei se ollut sit petyin karvaasti. Independent Springer. Mä voin olla space kädet, mä en oo nää kädet. Reviks te ton kettuun varjon tonne kanavalle? Joo. Noni. En kerran. Haluaisitko nyt? Ei. Eikö vielä? Onko sulla joku downloadi päällä? Pornolataamiset tauolle. Joo. Kuulostaa meinaan juuri siltä, että siellä on jotain Helldiversin päivitystä haetaan. Tosin se nyt ei ollut yhden kikkaan. Että... Onks tähän tullut päivitys, en mä ainakaan niinku tietoisesti ladannut yhtään mitään. Se oli yhden kikon, niin sä et ehtinyt huomata. Hörpsistä vaan kuuluu, kun... Ei mulla kai kämän suoraan pelikäyvistäkin tossa pelissä. No, nyt on parempi. Joo. Ja miksi? Mä siis niinku... Siis sammutin OBSn. Niin. Vissi mä en sitten tänään. Sulla on nyt... Just siinä rajoilla niinku siis verkko, että... Niin, gigan yhteys. Niin. Kokeile vielä mä tossa, kun siis mun piti jo aikaisemmin tossa päivällä This ship will never visit our planets. Niin se otti. Why? Because they are under attack. And with you here... Koneeni äsken on... Ei mä oon... Niin me vaan kelattiinkin. Reinforcements have arrived. What does it mean? Ketu varo hyppäs tänne. Pois. The automatons captured Tien Kakavan, which was home to the Sol Morgusen arsenal producing exosuits. New powerful weapon it was slated for imminent fleet-wide deployment. The automatons do not appear to have discovered the arsenal yet, but it's only a matter of time. We must retake Tien Kwan immediately if you fail. The automatons will steal the exosuit technology power themselves, and deployment of the powerful weapon will be severely delayed. Se on niin, se olisi niinku tuolla automatons puolella.
Tää on major, mä... major order. Käydä sitä koneen kertaalleen tää mun download megaavalle. No, kyllä toi kuulostaa just siltä, että sulla ei oo kaistan ongelmia nyt tai... Joo, en tiedä. Miksi? Tervetuloa striimaamiseen, do be like that sometimes. Doesn't make sense. Se vaan tapahtuu niin. It be like that. Do be like that sometimes. Ehkä meidän pitää mennä sit sinne automatioottitietien puolelle sit se. Sitten täytyy varmaan kyllä ottaa joku muu ase kuin haulikko käyttöön. Varmaan haulikko toimii ihan hyvin niitäkin vastaan. Ne voi olla myöskin, että se sinun arkkitroweri oli hyvä niitä vastaan. Eikä nullilla ole avattuna sitä arkkitroweria. Ei, se mä löysin sen sieltä kartasta. Niin, se vaan sattu. Se on nyt sun, miksi et sä nyt... Anteeks. Mä sattu löytää sen sieltä. Mä käyn saamaan sitä mun haulikkoa kannettua tänne. Voi säästää tohon antitankki-granaattiin. Mä testaan sitä haulikkoa, koska tota... Mä sit kattelin niitä, niin se grenade launcheri vois olla ihan... Hyvä idea. Rupee tulee noita... Armorityyppä, niin, mutta tässä onko myös toi satana supply pack, jos kyllä myös tossa supply pack vaikuttaa kyllä aika hyvältä kans. Grenade launcher. Ois kyllä kova. Jengit. Mut ketun varjolla on kyllä se avattu. Se supply pack. Sitä aina kun ketun varjo kuolee, niin voin pölliä sen supply packin siltä. Hooray! Sounds like a plan. Onks noin saimaan hirveesti eroa noilla niinku siis hyönteistorjunnalla tai tota automaton sommilla, että niinku... Onko se vaan käytännössä sama juttu, mutta eri skineinä, you know, if you know what I mean. Ja ampuu laserilla takas. Spend 9 more medals, god damn it. God damn it. Sure. Hyvä helmet. Hyvä clapping pose. Victor claps. Mulla on erilainen kypärä. Samanlainen kuin nullilla. God damn it. Ne on erilainen kuin kolmarilla. Se on tärkeet. Katsotaan. Ketuvarjo on siellä ihan... Noniin. Nyt kuulosti jop. Ainakin alkuun hyvälle. Kyllä kokeilin tossa äsken, kun nyt näytti taas normaalia 800 megaa. Ei se downloadi, vaan se uploadi. Niin, no, mutta niinku tota... Siis se yleensä mua tökkii enemmän se downloadi siinä, mutta sit se niinku korreloi jotenkin sen kanssa, mutta tota... En koske mihinkään muuhun nytten, niin ainakaan heti. Jep, kai meidän pitää mennä sinne automataattipuolelle. Become masked guards. Kyllä. Isius sektor. Missäs täällä oli? Tuolla on Teen Clan. No sitten challenge. Joo, se on ihan hyvä. Vähän mediumi. Hyvällä aloittaakin vähän pehmeämmin. Ehkä mediumi. Prepare and launch jotain. Launch an ICBM, siinä on puoli tuntia aikaa. Insane clown boss. Markkina tuhoa kaikki robotit, ne ei kestä sitä musiikkia. Ja tuhois myös meikäläisen.
Peacekeeping operation. Siksi mun tuo kypärä, että sä et kuule sitä. Oi, eradicate. Tuohon defense. Mutta mun defense-homma vois olla ihan hauska, niin kun tätä alkuun. No. Automaton control. FTL jump successful. Hellpods prime. Mission coordinates locked. Voisi laittaa tuon naamakameran pois näissä tehtävissä. Sitten kukaan mitään tee. Try to avoid dangerous locations. En hirveästi vaihtoehtoja kyllä tässä on. No niin, nyt se napalmi tuolta sitten. Mä otin miinat kanssa, kunnon teamkillei. Kyllähän te voitte niitä käyttää, mutta jos se käyttää sitten silleen niinku, et ei meidän tota niinku. Mä heitän heti siihen keskellä. Niin, ja. Ei sinne missä me ollaan siis. Would help, you know. Mutta jos viholliset on siellä myös. Niin. Ei me olla, ihan klooneja, hei me eri kypärä kuin kolmarilla ja nullilla on eri armori kuin mulla ja koko päivän soinut päässä toi jingle. Joo. Mikä mulla on soinut päässä? En mä halua tietää. Pak pam. Dängit, dängit, kiiraa, kiiraa. No niin, arvasin. Bibu, bibu, babu, babu. Ne väittää, että mä olen sekaisin. Me voidaan molemmat olla sekaisin. Se käy. Nyt on taas aikamoista shadereitten lataamista tässä. Meillä on aikaisemmin käyty täällä, kato, automaton puolella. Tää on ihan ok, jos se näissä tota dropeissa lataa niitä. Mieluummin latais niinku reloadais niinku. Lytten kaa, mistä näistä tulee? Niin. Ja se kartta näyttää, että niitä tulee joka paikasta. Joo. Aika pitkälti joka paikasta. No niin, mikähän sinne sit lensi? Mä otin tämän supply-repuun itselle. Mä just sanoin tossa, että mä en välttämättä unlockkaa sitä supply packia nyt ollenkaan. Sitä aina kun sä kuolet, niin mä otan sen vaan sulta. Se on ihan hyvä. Validi. Holy smoly! Sinä oli jotain fuck me spottia täällä. Okei, toi turret oli huono idea tuohon. Mä oon koittanut kans kattoo jotain tää turrettipaikkaa, mutta ei mitään löytyy. Pääsis näitten laatikoitten päällä kiipeämään, niin se olisi ihan hyvä paikka, mutta ei tästä pääse. Ja me ollaan sitten ensimmäistä kertaa näitä automateineja vastaan, että älkää huutako meille, jos me ei oo muuta kuin kaikkiin sweet spotteihin just sopivasti. No joo. Varo, taktik! Reloading! Get away! Jaha. No niin, mä kävin vaan niinku pyörähtään ja oi, silloin ku hemmeti Max empty. Lataa. I'm gonna die. No onpa kiva, että sitten niinku onks toi noitten turretti niinku. No ei nyt helvetti vie. Mukas timpäkin loppui. Oh, voi hemmeti. Sori, kolma. Koska täällä mitään paikkaa, mihin droppaantua sillä lailla niin ilman, että kuolee. Ne heittää granaatteja taktiikkasta niskaan. Mä huomasin. Mä katsoin vaan Mä oon vähän vaarallisessa paikassa täällä niinku. Jaa, hyvää paikkaa spawnasi. No niin, nyt tää näyttää vähän paremmalta.
Tai sitten ei. Steampack! Mä en tiedä, kolmari juoksee mun haulikon eteen. Steampack! Jaha, no niin. Saisin olla oikeesti minä. Ensimmäistä kertaa. On pahoilla. Niin, tää. No, mulla oli kasa tota, robotteja perässä, ettei tiedä oliko se niinku... Ihan samat, mistä se luotit tulee. Mä en kyllä oli joo. Mitä vittu mä tekisin tuolla niinku, mulla ei oo kuteja siihen sniper rifle. No joo, ei tähän olikko huonoin vaihtoehto tänne kyllä ollut. Täytyy lataa taas. Jaha, sä et päässyt, ei päässyt. Hyvä. Oliko nyt turretti? Ei oo vielä. Ottaa tommonen. No. Mä tapoin itteni hyppäämällä alas. Mä tyykkäsin tossa niinku... Ai! Ei tää nyt niin korkee. Korkee droppi. No, oppii taas jotain uutta. Reinforcements, por favor. Jesus Christ. Hän lähtee menee soitelleen sataan kyllä nyt näitten kanssa. Niin. Vai! Mä katsoin, että on se miinakenttä, mutta ne olikin noitten punaisia silmiä. Ei, saatana. Mikä paikka tää on? Vittu, mulla on vahingossa chatti auki, mä voin liikkua. Vau. Niin, porfmins, porfa muuten. Oi vittu. Ai jumista täällä. Taas mihinkään karkuja täällä on. Ihan hitosti spede iskas. Mä en osaa nyt laittaa tätä vitun riisuplaita ollenkaan. And I'm being hunted. Pääsettekö se? Nee. Reinforcements, please. No. Ai sitä kautta olisi päässyt ulos, no niin. Ai sä heitit sen sinne? Mihin muualle? Tonnekin mikä ei oo täynnä pihui. No sä sen takia ne tiputtaa sinne päälle, kato. Keskel. Ai niin. Pääsekös tosta hyppäämään yli? Pääsen. En voi hyvin. Tuota kautta pääs hyvin sisälle ulos tänään ainakin. Mä... En niin, pääs sinne. Sä vait se shoot Leon. Ja... Moi moi. Västi. Niin. No se ensimmäistä kertaa noita robitseja vastaan. Joo. Ois se voinut paremminkin mennä. No olis joo. Kaikki muut fail to extract, paitsi etuvarjo. No, no mut hyvä, että joku pääsi. Niin. Käytännössä mä kävin siis kuolemassa tuolla kentällä ja sit vaan yksin pakenin paikalta. No, lälläri. Vahva aloitus. Aivan. Disappointti. Elä oo tollanen. Hyvisempi no, niin. Disappointed. Se videopeli vasta disappointed. Disappointing service. Pam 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 pam. Mä en ole kuvassa. Ootte sä tuolla huomasin, niin on. Käsi näkyy just. Freedom wins again. Haulikko oli ihan hyvä noit vastaan. Joo. Jos vaan ampuu niihin fuck me laittei. Niin tai jos ampuu niitä. No, tuo Marksman riflekin oli hyvä niihin. Mä en tiedä oliks niillä ihme vitun Ed-klooneilla, missä niillä edes oli semmonen. 3800. Eläis. No.
Mä en koskaan nähnyt niitä selästä, mä olen koko ajan vaan niitä ees. Sitten tois sabotas supply base. You know it's sabotage. Listen all y'all. Niin. Planetary scanning has revealed number of automaton supply bases in deep within. Jos se aloittaa täältä alhaalta sit vaan niin juostaa ne läpi. Niin niinku täältä niinku tonne ja tonne ja tonne ja tonne. Joo. Siinä on se hyvä. Koita laittaa niitä waypointteja siihen karttaan sitten niinku et yks kerrallaan sellaan strategisesti et. Kokeillaan mitä laserit tekee noille. Ei meidän välttämättä tarvi olla mitään superstrategisia vielä tässä, mutta siis ei tulevaisuutta ajatellen. Eikä, nyt on shaderit ladattu. Ei lataa läheskään niin paljon tossa. Taktiikka on Space Cadetti, kun me ollaan kolmannen kanssa vaan kadetteja. Niin. Heidän pitää itse vaihtaa sieltä se. Aa, okei. Okay. Mm-hmm. Eiku siis mä oon vaan niinku siis parempi. Tää oot vaan niin huonompi. Mm. Näkyyks toi teille toi? Joo, toi oranssi. Waypoint, se on se ensimmäinen. If you know what I mean. Täällä on joku turretti kaverin. Niin, se vaan chillaa siinä sen turretissa. Ei kannata tätä mennä varmaan sen eteen. Ja. Jos joku haluaa tuon supply-repun ottaa tosta, niin tipulin sen. Yes, please. Saa suorittaa, eikös? Joo, mene sinne kulman taakse vaan katsomaan. Granaatti. Nulli ja kolmari teidän taakse näissä granaatti. Sä oot ne heittelee granaatteja niitä kivien yli siitä. Aina räjähtää noin noitten valkkerit. Kyllä ne oli granaatti. Aa. Jaha! Aha. Jotain räjähti nyt. Mut ei se ollut kyllä onneksi muuta kuin vähän concussion maintenance. Tag's empty. No. Get in there. Miks mä juoksin suoraan miinaan? En tiedä. Koska mä en oo fiksu. Eeeu, mä huomasin sen siinä vaiheessa, kun mä juoksin siihen. Oli vähän myöhäistä reagoida siinä vaiheessa. I don't have my shit back. On heitetty granaati. Ah, mulla on granaatit loppu. Hei kolmar, vittu! Mä kuulin, että Nulli sanoi, että saaks tonne heittyy granaatin, niin mä oon silleen, joo, katoin vaan sinne silleen. Joo, saa sinne varmaan heittyy granaatin, mutta kolmar oli siellä turretissa, niin mulla oli granaatti kädessä. Ja tulee tommosia vähän kestävämmän näköisiä kavereita. Tuotte vähän huonossa paikkaa. No mä oon nyt kuollut. Kiitos taktiikan. What? Taktisen. Sä heitit granaatin. Mä heitin sen ihan vittu toiseen suuntaan. Sit kun mä huomasin. Kyllä räjähti mun lähellä ja mä kuulin.
Mitäs helvet, missä ne sokkalit oli tässä semmoinen uho? Onks mitään hajua? I guess not. Kellään ei oo mitään hajuu siis. No. No varmaan vuos. Just vuos. Se ottaa vähän etäisyyttä ja niin. Tulkaa pois sieltä, mun vaikka nyt vähän räjähtää. Mikä? Ihan vähän se vaan. No se oli 2/3. Resupply. On mun repussakin. Democracy isn't done with you yet. Joo, no mulla on granaatit ja steambagit loppu, niin pakko ottaa. Respawnaa on ottaa talosta lisää jengiä. Oi, tänne tulee vaikka mitä! Okei. Reloading. Ja missä se nyt on se vitun viimeinen? Onko se tämä? Jättäkää varmaan tonne pitää heittää granaatti. En mä tiennyt, että sä oot siellä luukussa. Niin, voiko tosta... Niin, luukusta saa granaattia. Mistä me saadaan? Niin. Sit noit ei enää spavnaa tosta. Right, right, right. Seuraavana kartalla. Ois niin. Dropping a pin, northwest, 100 meters. Sininen. You know. Elikkä... Westi. Villin länteen. Niin. Varo niitä miinoja. 200-300 ish. Tai siis 300 ish suuntaan vaan. Joo, tää katsella vähän ympärilleen, ettei juoksi suoraan noihin miinoihin. It's not very pokers. Eikä noihin kasvoihin, jotka räjää. Eikä noihin robotteihin itsessään. Myös kohdalla. Miks mä oon slowed? Juoksit niihin kasveihin. Me just sanottu, et ei kannata juosta niihin kasveihin. This one stop a broadcast. Puhumalla sanomalla rasistisen lauseen. Not my broadcast. Ihan. Jei. Mä oon tappanut ketunvarin nyt 2 kertaa. Kyllä. Granaatilla. Calling in reinforcement. Eikö tämmönen patoutumien porkaantuminen? Tuon takia me jouduttiin oottaa. Pörkyllä. I didn't mean to. Olis pyrkyt tunne itäänpäin nytten tota seuraavaa punkkeria kohta. Joo, siis mä laitan tonne tuon. Tagging map, northeast. Siis mun kamaa tonne. Se on toi oranssi. Mä otin sun tykin. Oranssi dingus tossa. Jät tulee... valkkereita. Kristoffen valkkereita. No vii vitsi, se kääntyi just tänne päin sit. Ammu sitä! Rööristä sisään granaattia.
Pitää ottaa kyllä huomioon toi, että niinku asiat kun räjähtää tässä, niin ne räjähtää isommin kuin mitä sä kuvittelisit. Ahas, Meteor Storm. Try not to get eliminated. I promise you nothing and deliver less. That's my boy. Mitäs täällä on? Robits Factory valmiina. Ai, mulla on jäljellä käsipoikkeus. No niin, ja vitun meteoriitti tipahti suoraan mun päälle. Very cool. Mitä muuttaa taas graphic settings? Niin me tehtävä, kun me tehtävä, että jos nykyään se on sininen kontti, niin sen pystyy räjäyttämään auki. Mä lähden... Mikäs levällämmäkin ollaan täällä? Aika levällään. Mä tuun teidän suuntaan. Eihän se on meidän kohde edes. Ei, mutta se nyt on tässä. Ja okei. Okay. Ja mä olin tuolla kohteella. Niin, tää pukkaa koko ajan lisää jengiä, jos on toi. Robits Factory. Robits Factory siinä, niin... Mä oon tulos kanssani. Nullin luo. Ehkä sieltä puolen kannata mennä, niin että ollaan aika vihaisia. Olkoon. Mulla on sniperia, mä oon myös vihan. Above me! Vaikka tipahti vuonna pitää kaikki, mutta... Come on. Minä ainakaan. Tällä kertaa ette voi syyttää mua. How about a nice cup of liberty? Nice. Tuntuu paremmalta heittää noihin robottisysteemeihin toi granaatti kuin niihin bugholeihin. Siinä on yksi vielä, mutta odota ihan hetki. No, vitsi, kyllä se painaa nyt päällä. Jaa, eikö se olikin vaikuttamana? Siinä on taktiikka sun vasemmalla puolella, on se... Joo. No mä heitän granaatin sinne. Niin, mä ajattelin niin, kauemmas. Poistukaa paikalta ensin! Etelkää sit niitä granaatteja. Nyt ois niinku tuolla. Dropping pin northwest. Mitä nyt sai? Granaatteja joo. Niin mä täällä. Magnetic!
Aha! Killet by null pointer. Au. Varmaan tavoitte skimmokkeella. Is a thing that happens. Oh shit. Mikä? Niinpä tietysti. Kaunista. Mä en edes näe sitä. Se oranssi täppä, mikä mä laitoin sinne. Oli vissi aika ihan hyvä orbital strike, vaikka mä en nähnytkään sitä itse. Joo. Sad. Se tuhos ne loput, joita mä en saanut tuhottu. Very sad. But I'll take it. Darby monsters. Hey. Perkasekkarin sivusta. Varo granaatti. Taktiikka. Joo, huomasin. Eri asia, onks siis hirveet... Tuo selässäkin semmonen samanlainen kaveri. Mä tiedän! Täytyy lataa asetta. I was burned. Varo nullinullinullinullin! Hyppäsin niskoilleni. Mulla oli reload just kesken. Reinforcementia. Tulee... Incoming... Kolmat. Incoming Mar. Ois kellä granaatteja? Fuck me. Mulla on. Hyvä, heittäkää sen rööriä. Varo nulli. Joo. Varo. Et sä sanonut sit varo taktiikka? Luulen, että sä tiesit. Tilas kakuja. Jaa, tilas. Yes. Found something. It's me. Otti tuontinna materiaali. Bastard. Ready to liberate. Bastard. Me ei ole vieläkään siellä oikeassa objektiivissa niinku, että... I haven't gotten there yet. Tulisiko joku tänne panna tuota nappia? Hienosti hyppäsi. Taking map, west. Meters. On täällä jotakin rajaa. Nyt et saa varmaan sampleja tai jotain. Kato super credits. Super credits. No pain, no freedom. I guess. Oi, siinä olikin miinakenttä, ei juosta siihen. En suosittele. Mene vaan heittelee tuon niinku kamaa ympärin sinne. Hyi hitto! Orbital! Nyt sinne vois maistua orbitalle. Mä laitoin toiseen orbitalle. Mag's empty.
Mä saatiin haulipu. Mag's empty! What? Oh, se tuli selästäkin kavereit. Niin tekee joo. I'm hit! Sweet liberty, the blood! Sweet liberty, the blood! Paljon jo. Viimeinen Steam. Ei saanut helppiä. Kanaatit näköjään. Throwing grenade! Throwing supply beacon! Varokaa sitä. Jaa. Takana olevaa. Plais! Plais, mä tottaan. Miksei se räjähdä? Max empty! No niin, räjähtää vielä. Aika hasardisti suoraan sinne ketun varjoon päin. Hilit! Ei! Mitäs me oltiin tekemässä täällä? Destroy fuel silos. Älkää tuotko sitä nyt, koska mä olisin vieressä. Please don't. Ne on varmaan nää, siis tää nulli saa seisot siinä niinku kirjaimellisesti. Lisää granaattia. Älä mene nulli sinne, nulli please, tuu pois sieltä. Nee, tolla varmaan vähintään viimeistään. Nope. That's not it. How about Hellbomb? Kävisikö se? Tämän kerran. Onks se toi, toi toinen mikä on tossa? Mihin sä sen kutsuit? No niin, nyt juostaa kauemmas. Pitääks se laukasta vielä se helpommin? No, I don't fucking know. Mun mielestä se oli aikaisemmin, että se piti kytkiä päälle. Mä... No, se on hyvä, että me mentiin kaupassa varmaan. Mitäs ketjokettia sulle tapahtuu? No, mä... Miinaa. Niin, mä juoksen ehkä... Pissi vielä lähellä. Mä aktivoin sen nyt niinku, että... Noni, älkää, että mä... Noni, joo, nyt se taitaa kyllä tulla, että... Joo. Liikkuu. Mikä voisi mennä virheen? Extraction on... Si- 100 meters. Ihan vieressä siinä, just se. Juuri tämä. Niin tuli myös vissiin... ...aktivaatteja sen. Ei vielä. Meteoriitteet. Two minutes. Perus two minutes. To kill the unborn in the bush. Tuolla on sitten miinoja tuolla suunnassa. Tuolla on reppua ja... Tuota, supply reppua. Ja? Killed by explosion. En ole taas 100% varma mikä vitun explosion, mutta... Kävelikö se mun miinakenttään? Ei mielestä. Noin valkkerit ainakin kävelee sinne kauniisti. Kilpa... Jaa, se on noit... Ne heittää granaattia. Niin, tai sit se oli joku meteoritti. Niin. Pointti on, että kuolin joka tapauksessa. Mä kuolin semmosen samanlaisen. Vitsi, mulla on lähelle, että tippui jonkun pää. Kolmari. Täällä on meidän research data. Oi! Just meitä.
tai no alttiin. Mielelläni clearaisin landing zone. Kaikki joku poimimassa research. Joo, hyvä. Oi, lukakaa se kanattimin keskellä. Get in! Nulli. Ei vitsi, mä hyppäsin siit ohi! Mikä vittua? Mun piti tehdä sellanen dive sinne ja sit hyppäsin ohi siit rampista. Yritit olla cool. Kyllä. Mut ei se onnistunut tälläkään kertaa. Ootsä kokeillut sitä niinku kertaakaan, et toimiiks se daivaaminen sinne ees? Niin. Mä en tiedä, onks toi nyt se niinku oikea aika ruveta labraamaan sitä. Nicely done. Ja missattiin joku optional objekti. Varmaan jemmassa. Oikas. Niitä oli aika paljon siellä kaikkea. Mm. Kyllä mä niinku makuttelin niitä sitä mukaan kun niitä tuli, mutta... Don't understand. Don't understand. Onneksi olkoon ketunvarja, olet level 10. Oh yeah. Yeah, we actually had an impact. One. We did a thing. Helderpers pistetaululle. Hyvä meidän joukkue. Kuinka monta accidentalia? Kaksi accidentalia. Nolla accidentalia, se on se mikä on se tavoite. Niin, no niin, oli mullakin ennen tätäkin, ennen tätä striimiä, mutta niinku tässä striimissä on ruvennut vähän lipsumaan tulemaan. Friendly Fire damage on ottanut 137. Mä vieläkään saa tota. En saa grenade launcheria. Olis 4 000. Anditankin sais. Vielä yksi reissu, jos vedettäis, niin sais varmaan se grenade launcher. Mä oikein tiedä, mitä näistä ostais. Grenade launcher. Mm. Ei riitä rahat siihen. Ei sit. Gatling Sentry. Piettu. Kissa. Mä nostan mitään. Nosti fingergunit. No niin, mä vihdoinkin pääsin tonne kolmannelle sivulle. Rupes olemaan sitten niinku erilaista fashionia sitten vihdoinkin. Haluan hypätä pois sieltä. Jaa tää submachine gun vai? Mä en tunne itseäni submachine gun mieheksi. It's not really my style. Mikä? Toinen juttu. Onko niin puffi armori, että melkein ottaa? Jaa tää, niin siis tää helpot space optimization vai? Mitä helvettiä se sitten tekee? Kertoakseks mitä se tekee. Helldivers come out with hellbot fully stocked on ammo grenades and steams. Nice. No, jos olisin tiennyt, niin olisin varmaan nostanut sen, mutta... Kolmar! What? I was supposed to be the one with the orange cape. I can't believe you've done this. Kaksi idiotti. Jotenkin musta tuntuu, että meidän nytkin ei saada kyllä tota niinku... Tien Kwania kyllä... Perso... Niin.
kahdessa päivässä ne niin. No varmaan jos niinku jengi tekee sitä. Mites toi personal order? Näyttääks mulle jotenkin missä ois 2 bile titania niinku siis. Siit saisi 15 noita itsessään. Ne on siellä ötökkä puolella. Niin mut en tiedä kyllä. Mut niinku näyttääks se niinku markkeri. Eikö toi niinku major? I don't understand. Koska nousin tuon saman merkin tossa major orderissa. Does it mean? Means we are fucked. We are going back to the bug house. Aluksella on kova ilmastointi koko ajan. Tää on ollut semmonen niinku siis fashion. Eikä se nyt muuten haluu niinku siis viittaa hommaa, ellei se voi koko ajan hulmuta siellä. Jump complete. Mission coordinates locked. Limited terminate population growth, we must strike at their mature hives. Activate dormant ICBM silo on the planet to wipe out massive concentration of bugs at once. Varmaan vois vetää tuo täältä ylhäältä niinku joo. Tonne ja sit tonne ja sit tonne. Vai pitää me eka hakee launch codeit ja sit vetää tuo ICMP? Joo, ilmeisesti joo. Extraction zone on siellä. Olis tuo terminal illegal broadcast eka ja sitten launch codeit. Joo. No joo, eli tänne ylös niinku siis. Joo, näkin sinne. Tänne ish. Kaikki veti heavy armorit päälle. Te pelota niin paljon. Kloonia kloonien perään täällä. Nyt on kaikilla erilaiset kypärät sen täällä. Kolmakin kypäkästä ei kyllä enää yhtään mitään läpi. Siellä on semmoinen kato läpinäkyvää. Linssit huussa. Ei mun tarvi nähdä nyt tänne niin. Aamu johonkin suuntaan ja katsotaan. Se on kyllä huomattu. Oot sä ketuvarjo ready? Ah, ehkä kattomis. Kuuli monesti, kun mä oon ampunut. No viimekskin otin jo 138 pojoa friendly fireiin, niin kai sä siellä annoit teit osuutesi. Ei. Mä en ole Suomilla osunut kertaan. Se meidän täytyy korjata. Ei ku. Ei mielellään. Nyt oltiin aika päällekkäin nulli. Joo. No niin, nyt se on korjattu. Mä kostan. Jos sitte nyt vaikka rupee niinku one uppailemaan toisiaan tässä. Tuo, kyllä se on sen. Ja toi pitää, toi just toi torni pitää tuhota siitä, et siihen voisi heittää granaattia. Täällä on joku interaktio juttu. Cool. Varo! Why? Miks? Hyvä heittää ja siitä sanoit on varo. Niin just, mulla oli joku interaktio. No nyt sitä interaktio ei pysty enää tekemään. Jesus Christ! Hei, toi konti vois katoa, pääsisikö sinnekin. Mikä? Ai, ei tää varmaan kai tuhottava kontti, kun niin, osa konteista on tuhottavia. Nyt toi ei oo semmonen. Älä Mika kuole. Sitten täältä. Niin, pitää käydä retrivoamassa se. Ne koodit. Täältä. Seuratkaa tota oranssia. Täppään. Joo.
No kyllähän vähän heitä nää planeetat. Mm. Piti just kommentoida, että tää on vähän tämmönen Destiny kuu. Onneksi ei tarvi kerätä heliumia täältä. No, ettekö? Kiko. What? On my back planet. No why? Koska tulee veksit niskaan. Toivottavasti ei koskaan. Täällä on tommonen max empty. Ei ammuta sit. Heittikö joku sinne? Vastaus on kyllä. Miten jotenkin tää tuntuu oikeammalta tapella näitä ötököitä vastaan kuin noita robotteja vastaan. Ne robotit ihan hauskoja, mutta... Mut tää on niinku... Tää on niinku tää juttu. Ja enemmän Starship Troopers. Niin. Lauma. Ja mä nimenomaan haluan enemmän Starship Troopersia enemmän. Shambles. Ei ollut panoksi. No kylläpä niitä nyt tulee. Siis pelkästä tulee. No, enimmäkseen melee-tyyppejä kuitenkin. Ostitko tuon viitan sieltä Premium Shopista? Jep. Sick. Pitää käyttää sitä, että pitää käyttää niitä warbondeja, että saa avattua lisää. No. Voit tuhlata resursseja. Passioniin siis, toisin sanoen. Kolmari ja ketunvari pitää selustaa. Mä oon vissiin sit kahdestaan täällä. Joo, me ollaan sehän lähellä jo. Just the two of us. Mä menen luuttaa kaikki ammukset. We can make it if we try. Mulla on myöskin tosi sit se reppu taas selästä, jos loppuu. Ei ole hirveen monimutkainen operaatio. Hmm. Launch codes, we has them. Miten se ketuvarjon reppu toimii? Mä osun selään taksia ja painan eetä. Ei se anna mitään. Ei kun siis sun pitää ketuvarjo tarjota sitä niinku siis. Siis sun pitää niinku eellä ja... Joo. Noin. Anna kiitos. Refill. Taas oranssiin täppään, por favor. Kai me voidaan tsiikata tää tässä matkalla. Jos täällä olis väki toi. Probably a trap. Eikä ne etukät niin visota. Ja täällä on kuten... There be some bugs. No ei mulla nyt täynnä sitä. Bugs, tulee. Ahoi. To be mad. Max empty. Oh, Max empty. God damn it. Mulla on tänne kolmari viedään. Se räjähtää nyt kaikki puolet. Max empty. Mä nakkaan sinne vähän napalmia, niin... Pois sieltä. Ei siellä oo paljon mitään. Eiks oo kenenkin? Okei. Mun näkö... No, saadaan vähän tunnelmaa. Cool. Onks sä edes mitään, mitä me voidaan paahtaa tossa napalmissa? Nope. Bugs! Bugs bunny. Grenade! Ah.
sanon kokea tämän mun toista. No se vaan nää tyypit huutaa se, se granataa. Heittää granaatia. Tossa ois tommonen bugfest. Mein Leben. Bug fuck outpost. Tois aika cool ketunvarjo, jos sun sus napal mitä. Noidaan mulla. Se on ihan sekunti vaan, niin. Vai sitten käytettekö se jo? Mä heitin sinne tommoseen ottaa orbital strike. Pitää käydä heittelee noihin. Paitsi et mulla ei oo granaatteja. Ketunvarsaanko mä vähän. Can I have it some? Ei se muka... Jaahu. Max empty. Again. Tässä on heittää niinku siis ihan kirjaimellisesti just niinku suoraan siihen. Joo. Ei riitä yhtään niinku se. Okei, mä koitan aina silleen niinku kimmottaa niitä sinne silleen. Strategisesti. You're trying to be cool guy. Yes, I'm trying to be efficient. Man. What's that thing? Marking location, west. A yellow thing. What is it? Where is it? What is it? Nyt se räjähtää kaikki tuolla. Super creditti. Oh, cool. Ketunvarsas mä taas lisää. Mulla granaatteja. Ja se on viimeinen. Saanko mä kutsun uuden? Sure. Epuun itelle. Tuleeks sä enemmän kuin yksi niitä? Ei, yksi reppu vaan tulee. Radio. Bugfest. Bugfest 2000. Coming Meteor Storm. Kyllä vielä. Ei mitään. No nyt mä testaan tää toista. Vielä kaksi on junnoita. Bug asshole. Mulla on joku granaatti. Okei, se tekee tähän suokiltaan tähän. Aika haastava. Jollain granaatti. Nolla. Mä voin tuolla. Destroy it. Hei. Joo, nulli. Huomasin, että heti kun huomasin, niin se oli liian myöhäistä. Shoot that thing. But why? No. It's a space cockroach. Just a bug, bro. Yllättävän pitkä kantomatka tässä haulikossa. Ei, haulikossa on ihan niinku siis pitkä kantomatka kyllä. Pidempi kuin mitä videopelit yleensä antaa, niin ymmärtää. Yleensä just peleissä on lähietäisyyshommia, mutta haulikolla voi ampua niinku pitkän matkan lykkiä hommiakin. Where's the thing? Where's the thing with the thing and the things? Siinä. Yes. Tulli is doing the thing with the things. Tulli is doing the thing with the thing and the things. Häh? Mikä koodi tänne pitää heittää?
5, 2, 4, 1, 6. Joo. No. Open silo hatch. Manuaalisesti. Joo. Varaan. Näetkö te ne? Amore! Kaks. I've got this one. Kolme. Neljä. Just the terminal. Open silo hatch. Sitten menee hitaasti. Mennäänköhän toi vaan räjähtää sitten paita, vaikka toi tulee ulos tuolta. Fuck bridge detected. Näköjään. %60 Target location C4. Good. Reloading. Missile fueling proggers. Onpas hiljasta täällä. Why? Where the fuck's being? Where are the bugs coming from? No niin, no, mä väittäisin, että varmaan liikkuu. Meidän extraction zone on tuolla. Oranssi dingus for extraction. Niin, pitää varmaan laittaa vähän vaikeusaste varmaan miinakenttää, niin. Well, that's an explosion. Jala. Oli se sinänsä ihan hyvä, ettei kuitenkaan jäyty se tuijottelee. Aurinko. Joo, aurinko nousi. Aurinko armas kuiva säte. Vai miten se meni? Jotenkin niin. Ydin. Talvi. Kuivas kaiken. Science. Ai supply pack. Tyhjä supply pack. No ei tätä materiaalia lojumaan tänne näin. Jahas, vittu jo, mä kuolen taas niinku johonkin pitun meteoriittiin. Joo, mä käs kuolin. Jos mä kuolen taas johonkin pitun meteoriittiin. Gonna be super mad. Miten voi olla niin paskat säkä oikeesti? Mm.
Oi vittu. Joku on meteoriittikenttä. Mun jäi jäänyt traumoja nyt siitä yhdestä kerrasta. Tippu suoraan mukaan oli. Mä löysin superkrediittejä taas. RB bugs happening. Max ahoy. Calling in extraction. Extraction request confirmed. Shuttle in. Hyvää action musiikkia. Ai, kaksi kreditsihän sakkia nostaa. Ja reinforcement ei oo kiinni. Jos joku voisi kutsua. Kaikki on hirveä kiire. On vähän. Nulli aika varovasti vaarallisesti tuli sieltä nurkan takaa. Joo. Suoraan tulilinjalla. Aha. No voi. Onpa kiva paikka. Siinä oli tommonen iso vias. Noo! Ketä varo. No, yritän liikkua, kun nää nyt köntystelee menemään. Ei, voitko? Niin, mut tähtää ihan vissi. Vai melkein. Selvitä sun puolen. Okei, mun. Tuota. Tuota on sun antimateriaalirikli. No, sillä on mitään te. Vähän tuota, tutkimusmateriaalia mukana ne. Dive! Science. Onnistuu, jos vaan tähtää oikein. Niin. Joo, pitää vähän vaan nostaa sitä vaikeusastetta. Nyt on hyvin lämmitelty kyllä. Joo, ei se hirveästi tapahtu. Eikä kasuaalia. Stroll in the parkia. It be that way sometimes. Finger guns. Oh god. What? No niin, taas nolla accident. Well done. Grenade launcher.
Not intended for use against vehicle armor or fortified buildings. You sure about that? How are you going to stop me, though? You can't. Can't do it. Koska haluunaan käyttää sitä rakennuksia. Jep. Sitä varten mä sen aika pitkälti hommasinkin just niinku niitä armoroituja etököitä plus sit noita etökkähouleja, niin semmosella kun rushauttaa, kato sinne sisään. Search and destroy. Mission coordinates locked. Hell pods prime. Engaging orbital thrusters. Orbit synchronized. Vast network of underground hives has allowed the terminus in the region to become entrenched, breeding and swelling in number. Fortunately, this hive has just gone into a brief hibernation. Infiltrate and destroy all you can before the terminus return at full strength. Yes, niinku, niin. No, noin kaikki niinku. Pitäisikö aloittaa niinku tästä mennä täältä tänne näin. Tiedätkö? No. Sitten kiertää tuon. Suoraan sinne syliin. Syliin vaan. Ai niin, mä en vaihtanut vaikeusasetta. Joo, mä katoinko sen muistan sano. Toi hyvä, että kaikki oli vaan hiljaa tuijotti vaan. Joo. Mä en edes on jäädellä. You are the best of the best. Live up to your name. Are we the best of the best? Ei vitsi, mä otin vahingossa machine gunia. Ei mun sitä pitänyt ottaa, mutta ottais se toi. Onks se just toi? Katsotaan. I don't know. Dropping a pin, east, 50 meters. Mä otaisin tätä. Supply reppuri tippuu kohta, jos joku ottaa sen. Nää voi ottaa, mä otais vielä sen. Parempi se toinen konekiväri. En mä muista sen nimeä, mut se ei oo machine gun. Divert Gens vai? Mä muista. No niin. Talwartti on se toinen. Talwartti on just. Se meni hyvin. Why did you die? Stop dying! Koska jos mä en voinut mennä eteenpäin sinne, koska se oli ulkona sieltä combat alueelta. Sitten mua ei pakko kääntyä. Se oli ensimmäinen ainoa kerta, kun puolemmin sen viitaan näin. Ei me pitää mennä. Uno moment, por favor. Pohjoiseen vissinkin. Jagged map, north, 50 meters. Voi ihan likisin. Toi ihan siinä vieressä. Mission at 10 minutes remaining. Last reload. Toki kuollu ei. Nope. Myös huomasin, että noin
Aika tehokkaat kimpoa noista noiden armoreista noin granaatit. Mä hommasin myös, kun mä vain nähdä sinne. Ei se mukaan mennyt sisälle sinne. No ei. Täällä on niinku... Mulla ei oo granaatteja enempää. Pitääks sitä kutsua sitten supply? Sitähän me niinku kans mennä tota kautta niinku. Mutta tässä pitää myös mennä, koska... Loputtomasti aikaa, meillä on 9 minuuttia aikaa. Mene. Mä oon ottanut mä yksin sinne. Mä nulli sulta repusta kamaa. Joo, missä sä olet tossa? Ais. Kiitos. Jätkät vaan käveli noin ohi tosta. Jep. Me luotetaan sun ammattitaitoon. Me ollaan tuhoon tuomittu. Me koukataan noin kaukaa. Joo, me kyllä voidaan kato kiertää sieltä sen takakautta. Täällä ammo on kyllä lisää myös. Break action shotgunita, jos kiinnostaa. Tää ei pääse. Mutta tässä on sen mopedin, millä painellaan kuun pinnalla. Mitäs semmosikin? Ei, mutta Destinissä on. Mä en muista enää, mikä sen nimi oli. Mä en tiedä, päätin. Niin, Helldivers 1 oli täynnä aluksia. Tää ei oo Helldivers 1. Niin, mutta mä olettaisin, että joku jossakin kohtaa tulisi. Eiköhän. Sparrow. Sparrow, aivan. Sieltä se tuli arvatenkin keneltä. Kyllä, ei tuu yllätyksenä. Destiny psykopaatilta. Game. Resident Destiny psykopaatti. Mihin tää meidän markkeri osoittaa? Siis me pitää kiertää niinku se niin, niin toi ei oo suoraan sit siihen, vaan me kierretään täältä ton ihme rikken läpi ohi. Ja sit täällä on niinku semmonen helvetin monen suora. Me laikaa siihen. No siis siellä ne on ne kaikki. Tästä tulee tavaraa. Täällä on ensimmäinen, jossa nyt niinku ihan välttämättä haluut. Siellä on ensimmäinen tommonen. No nyt ei pidä mennä siellä, missä Mika menee. Tulee kuitenkin niska jotakin. Aha. Tää on jotain. Tässä on meteoritti tappu. Tossa olisi joku sivutehtävä taas tunkee noita ihme artillery-hommia tonne. Onko meillä aikaa siihen? Ei varmaan. Ei meillä oikeesti aikaa siihen. Kato vaan. Fucking dropit. Dropit. Kato, täällä on. Go. Jaa! Killed by explosion. Mistä tulee enää? Askete! Pistää kekuri. Already done. Okei. Almost killed myself. Tässä olisi suoraan sen. Noi video. Niin. Pitäis mennä jo. Voi vittu, takana on iso määrä. Viisi minuuttia aikaa. Mulla on 2 granaattia.
Kolmar takana! Mihinhän mä kuolin? Explosion. What? Ei kun hauskoja huudahduksia tulee tuolta kuolitoja. I liberty my lane! Mä oon kans kohta siellä. Tein ton tota yhden tehtävän tuolta. Mihin se kolmari juokset? Niin, suoraan tulee. Kolmari don't give a fuck! Jaha. Meidän pitäis päästä 3.5 minuutin extractioniin. I guess. Missä se on? Ei ole kerennyt katsella. Kato vihreä, vihreä. Joo, siinä on tää sininen pylon. Jos ehditään sinne sillai minuutissa, niin sit meillä on vielä mahdollisuudet. Mun loppuu stamina. Pitikin laittaa heavy armori. Mulla on nyt toi tota light armori, niin mä sitä napsaa sinne. Don't die, Mika! Se näkyy jo. No hyvin aika. Tässähän jää aikaa muille jakaa. Pitääks tänne heittää joku miinakenttä johonkin? No ei meillä, ei silleen, että me ollaan vielä kolmannen kanssa sen ulkopuolella. Damn. Are you out of your goddamn mind? Onko tämä sen takia, kun mä ampun sua jalkaan? Joo. Voi vittu. Well, well is in the consequences of my actions. Mihin me heitään turra? Oho. Stick it up your ass for all I care. Älä nyt, ne oli hyviä, sinne kuoli vaikka kuin monta. Mä taisin aktivoida suurimman osan niistä. Renaati heittämällä. Reloading! Jaa, kun on granaatit loppuisesti, okei. Okay. Kimmilet vai kolmara? Miksi taas? Miksi taas napalmia ja vitun airstrikeja tähän, missä me seistään? Ei, ne napalmit tyyvät sen sijaan, kun sä oit kuollu. Täällä on rakettireppua ja suklaita ja muuta varjoina myöskin. Suklaata. Suklaata, suklaata. Vähän namia pitää olla. Näin. Mikä toi Sief Artillery on? Okei. Alle minuuttia aikaa. Niin siis toi on kirjaimellisesti siis smokeja toi. Jää joku 30 sekuntia suurin piirtein aikaa. Joo, ihan hyvin ehditään. Älä oo tuonne. Meidän tässä niinku ylimääräistä aikaa jäänyt kuvassa. Optimoidaan meidän peliaika. Niin. Niin mä vielä heittää yhden. Jäkä allo. Empä! Me ollaan kulmarin tässä turvassa täällä. Menkää sisään 7, 6, 5. Me ollaan sisään. Jaa. Ja vitu reinforcement! Juokse, juokse! Kellossa 00000. 00002. In the nick of time. Extract after the timer reaches zero. No eihän sit tullut mikään kiire. Ei niin. No. Eihän se nyt automaattisesti saman tien lähes siitä, kato. Niinku, tiedätkö?
Mission time remaining 0%. Se on jees. Hyvin optimoitu. Mä en odottanut, että mä oon tulossa takaisin sieltä näin. Mä olin silleen niinku, että fuck it. Täältä tullaan sitten. Voi voi. Hei, Sorcerer. Lätki. We did something. We did a thing. En mä tiedä, että se saatana vehin laskeutuu suoraan mun päältä. Wasn't my intention. My intentions were pure. Never mind that shit. Well done. Welcome aboard, Helldiver. I look forward to serving you. Never mind that shit. Miten meillä on saatu vieläkään tapettua niitä bilekkavereita? How is that even possible? How is that even... Vile Titans. Vile on your titan. Missä mä löydän bilettitaaneja sitten? Nää on varmaan robotteja. What? Kyllä ne on noit ötököit, ne on semmosia ihan järjettömän kokoisia oksentavia kavereita. Olis kiva, että löytäis ees jostain. Kemin baarista lauantais. Mikä näistä merkeistä ei niinku siis... näytä siltä, että... olis tarjolla. I'm very confused. Don't be confused. Just a little bit. Medallit. Meillä on vedetty vielä yhtäkään challenging settiä. Well done, Helldiver. This operation will swiftly usher this planet's salvation. Last terminit X. Hellpods prime. Bullshit. Engaging orbital thrusters. Orbit synchronized. At ease, Kingus. Mitä meidän pitää tehdä? Tuota munia. Mikäs tuon on toi? Se on aika lähellä tuota extraction, niin tehdään se varmaan sen jälkeen, kun noin munat tuhontu. Ja sit vaan alttaa tuolta ylhäältä. Joo. No. Ylhäältä tonne ja sit tonne ja sit tonne ja sit tonne. Mitä leish? Nyt jos ottais oikein stalwartti. Suottaapi olla olemati. Oliks tän challenging? Jep. On your best behavior. Not gonna happen. Ei väkisi. Ei väkisi, saatana. Talvatti heti. Sitten ensimmäinen on suoraan tuo. Jagging map, southwest, 100 meters. Täkäsin sen. Jollekin antitankki. Näytäshän tätä. Mulla on tuo grenade launcher. Näytäshän toi tota... kamareppu kans tuolla. Voin ottaa se. Ha!
Mikähän mä sen otin meille? Minkäs? Tippunut 25 metriä. Täällähän ne on exit. Are you ecstatic? Excited about this. Oh god. Miks mä juoksin tänne ihan yksikseen? This was a horrible idea. This was a horrible idea. I did it again. Why do I keep doing this to myself? Hei, mä vähän reppu. Miks mä juoksen pakoon? Mä muistin mitä mä sanoin, niin kuin, että be on your best behavior. Mä juoksin sinne ite. Hmm. Like an absolute dumbass. Miten mä voin olla injured, kun mä tulin just alas? Apu meppä nytten. Ai! Kuoliko se? Kuoli. Hmm. Pidä suojata sun. Tarvitsä ammuksi? Ei kyllä mulla. Entä? Mikä tuvari? Mulla on kans. Taktiikka. Onko ammukset ok? Joo. Pornoo. Niin ollaan me yhtään munaa onnistuttu tuhoamaan. No kai mä saan joku kaksi tuhottua niitä tossa, mutta niin. Me pullaa sitten ne sinne kaikki ne vihut, niin mä menen tuhoamaan noin munat. Nulli vanha munamurkka. Nulli perässä. No tuolle saa ylhäällä. Meinasin pilata sinne Orbital Strikein tänne tai... Ja nyt mä osin tätä panoksia. Ammuttavia munia. Kiitos. Pitäskö meidän lähteä jo tuota toista kohti sitten toi? Nullitaat tulee bileet tuolta sivusta. Lähetään sinne. Joo. Tulee joka puolelta vähän bileitä. Nulli ja nullin tuli. Mä voisin kolmar kaivat kuteen. Tikku pääset tänne. Jaa, nyt tuli selästäkin, voi perhana. Ehkä mekin tuun sinne suuntaan, enkä lähde yhtään tohon. Joo, ei. Nyt ei sooloina. Jaa. Ah, panokset. Ei pysty tällä vaikeusasteella hirveesti sooloille. Joo. Joo, eikö mä myös Timon kanssa jätty tonne. Niin tuleekö joku joka suunnasta, ellei me saada tukittua noita reikiä. Mika! Say hello to democracy! Ui, se oli miinoja. Mua pitun kaikki kudit loppu. Has to be a better way. Mag's empty! Ah, cool.
cool, thanks. Ne vissi sit räjähti vähän kovempaa. Tai sit joku ampui jollain pitkin granaatia. En myynnä mitään. Mä näin, että sinä ammuttiin kolmar jotain. Mä en tiedä kuka ampui, mitä ampui, mutta oletan nyt soit sinä. No pitihän se nyt kerran kun ampuu. Ei oo mikään pakko. Eri ampuu. Se on vedetty vissiin. Joo. Niin, me pitää vaan mennä. Toi oranssista. Joo. Rulila jää. Perä jää. Requesting advanced weaponry. Cool down my button. Found something. Kolmari ammuksia. Panoksia. GF. Thank you. Meteor Storm. Vittu. Ei voi olla huono omen juosta tommosen meteoriittihommon läpi tossa. Eihän meteoriitti kahta kertaa osu samaan kohtaan. Koska löytyy niinku granaatteja ja se ois niinku kiva. Matemaattisesti niinku siis mahdotonta. It would never. Pelkkiä panoksia joka paikassa. Mulla on ammuksia. Auttaako se yhtä? Hei. Mulla se ammuksia on ihan hyvin, kun tuholet on tätä koloon. Amazing. Well done. RB bug hole jo. Mikä vitu orbital strike? Requesting orbital strike! Joo! Onneksi ei tullut ollut mun perässä. Onneksi joku ei just juossu mun eteen, kun mä ammuin sitä haulikon. It shouldn't be me. Couldn't be me. No hei tytöt. Kys mi? Nyt kissat tuli tohon pyörimään. Meni paljon helpommin toi. Reinforcement, por favor. Ja mun rare samplet vahti sinne kanssa. Oi, eipä sit tipot. Ai, sä tuli sivusta. Se melkein niinku kirjaimellisesti tipat kolmarin niskaan tuohon porin. Get up! Get up! Just kun mä käytin tota Steampäkin, niin kun commanderi kävi ja lahtas mut. Get in there, nulli. Hei, miksi? Kasits. Pitäisikö mennä lähteä sinne extractionin päin?
Ei, me on mikään kiire. Siinä oli se yksi tehtäväkin siinä, mikä voi noin tehdä sinne. Juoksit just eteen. Niin juoksi. Ota sitten se mun reppu. En mä pysty, mä... Sieltä pitää pulla sitten joku kaamea lössi sinne. Kuolin itsekin tänne. Mä oon perseestä, minä kuolinkin itse. Oliko sulla joku suutimaketun varsilla vaihtoehtoista tästä varassa? Siis siinä on ihan vieressä siinä. Se on täkätty. Joo. Tai no, täkätty siihen viereen, koska tulee parempi. Parempi markkeri, kun täkää siihen ohi. Isompi markkeri toi, mikä tulee tästä. Nulli, sun takana on aika hyvä läjä. Ajaa. En mä huomannutkaan. Mä jatka juoksemista, mä heitän sinne Orbital Strike. Juokse kovempaa. En mä pysty. Loppu stamina ihan just. Phew. Mä voin ladata mun aseen. Mitä tää teki? Kun on bugi tässä, että... Ötökkä lentelee ihan pitkään. Lähtee vaan. Ja mitä me oltiin tekemässä tässä niinku? Mikä on? Extraction. Ei, mut siis tää sivu. Sivut. Se tää tommoista vaan taas semmonen panosten lappaaminen sinne tota. No, se pitää vetää sitten. Load data. Me vissiin luovutti tulemisen, mutta sit mä ammuin niillä. Ittiin ei luovuttanut, se tuli ihan järkyttävä tässä tuolta. Mä saan joku vitu Windows homman aktivoitua tässä näin, kun mä mäsäsin liikaa alttia. Ah, sticky key. Ei ole sticky key. Taas on magnifier classic. Kutsunko Extraction? Ei vielä. Tos on toi sivuhomma vielä. Jaha. Mitä tällä pitää niinku tehdä? Mitä? Naputella. Eikö tää on toi Extraction? Missä ruutussa se on se? Se oli tossa alhaalla tossa mäessä, mutta ku... Niin joku... Jätiks toi miinakenttä just torjuvassa siinä? Cool. Ja voisin mennä virheen. Ja ei vois mennä virheen. Ei, jaha. En mä tiedä, onko se niinku tehty vai ei. Ostalt. Joo. Joo, eikä me vaan kutsutaan se tota. Eikä. Joo, hakee mun suklaat vaan tuolta. Noin kimpoa tästä on isot kaverista.
puolitoista minuuttia silkkaa. Mä näin miinakentällä juoksentelen. Sulla on erikoiset huvit. No kun mun noin samplet oli siellä, niin ehkä ne hakee. Mag's empty, bugs, northwest. Mun takana. What the fuck? Pistoli. Where do the bugs come from? Mitä takana? Joka puolella. Near landing zone, mikä alla jää alle tällä kertaa. This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone. Near landing zone. Pelican 1 landing sequence initiated. Get in the... Get into the choppa. Into the shuttle. Eatol. Another victory for the right side of history. Sanoitin noin etukäteen ehkä kirjoita historiaa. En välttämättä hirveästi välttämättä kirjoita historiaa niinku. Me ei tehty mitään optional. En ymmärrä mitä siinä tapahtuu. We were very very... Aika frazzled. Kutsuu joku tota... strategemi. I don't... We kind of sort of goofed, I guess. Meni se läpi kuitenkin. It wasn't pretty, but it went. Mission accomplished, Helldiver. One small step for democracy. Tässä varmaan yhden boss vielä tykin. Joo. Samaa mietin. Unomas. Allow shuttles to collect essential E710. Coordinates locked. Hellpods prime. Engaging orbital thrusters. Yeah, that makes sense. Orbit synchronized. There are crucial E710 reserves in this area needed. Fuel are continued for effort. Navigate 3 minutes warm. Reactivate the pumps and transfer the fuel to the waiting transport shuttles. Tonne ei kai. Pumput pitää olla. Niin, mut vittu kun toi... Pitäisikö se hivu tehtävä käydä tekemässä kaksi? Niin, no pumputkin on tuolla. Sitten extraction kans siellä. Mut sit taas sit se on toi... Toi on tuolla. Mut toi subobjektiivi pitää joka tapauksessa tehdä ensin. Any hoozle bees. Ani mikä toi oli? Oliko toi challenging? Joo. Varmistakaa.
Varmisti vaan. Miten se jotenkin strategisesti sniikannut sinne taas niinku mediumille tai jotain. Tässä on taas tämmönen tehtävä. Dropping a pin southwest 100 meters. Upload data. Upload it good. Eli tässä tää oli se sama mitä me viimeksi ihmeteltiin, tässä pitää toi strategiemi upload data heittää. Ai se tässä me Protect null pointer during upload. Oot siinä nyt vaan. On vaikee duuni pysy paikalla sinne. Onneks mulla on kolmalla turvana täällä. Jei. Sieltä tulee sitä jengiä sit. Ei se mitään tuu. Väärin näit. Mä olin siellä. I noticed to be true. Max empty! How'd you like the taste of freedom? Max empty! Hei, tuu. Loppu kanat. Tehtävälle päin siis. Täällä on jotain. Tuolla on vielä sit sitä muutattavaa. Reppu jos haluaa. The acquisition slips. Yay. Lorea. Tehtävälle siis, eli... Dropping a pin. East 200 meters. Näissä on kyllä ihan näissä perustehtävissä. Näyttäisi olla vähän hyviä aikaa. Joo. Mm-hmm. Mut ei täällä niinku siis kuitenkaan ihan niinku... 100% voi vaan neppailla, että... No juu, ei. Jonkun verran sentään pitää... Niin tuolla on toi reppu. Nappaa kuusta. Vai otanko minä? Ota vaan. Siis se on se rakettireppu, mulla on se... En mä semmoista halua. Mä voidaan vaihtaa. Tapaan itsen sen. Täällä on bugholeja täällä. Ei siinä voi tappaa itseään. Kaikki on mahdollista. Oi! Se... Sen verran, kun laskeutuu, niin se tota... Yes. Hyvä jää. Kuulin taktiikka, kuulin huutos. Ajattelitko tehdä mun huudolle yhtään? Ei. Mä sut ampua. What I wanted. Sinne tulee orbital strike. Ja siellä on muuten iso kaveri. Ei taas! Ja? Kuoli omaan orbital strikeen, vaikka mä olin aika kaukaa sit.
Ai se ei kuollu vielä. Hmm. Jesus. Kuollu. Saako riippuros mitkä? Tuo aina huolestuttaa, kun Mika heittää. Mä arvaisin sen. Sinne meidän pitää mennä joka tapauksessa. No sit tällä kertaa siellä ei ole mitään laumaa keskellä, mut... Eikö se ihan hyvä vaan niinku siis? Lähti suoraan toimintaan. Don't you want that? No, se oli helposti voida. Kylläs kaikilla niitä reppuja nyt oli. Timo on nyt se suppaa reppu, kun me vaihdettiin. Mut juussa... Aina tossa on ammaa muutenkin. Mut näköjään. Max, empty. Tietääkö joku, mihin me ollaan menossa? Ei vielä. No siis edelleen sinne joo, sinne oranssille täpälle. Tuo oli vaan tommonen niinku tota... sivu. Juu. Homma, mikä tuli tossa noin vastaan. Kolmarkkinen, I has... Can I has some dingai? Siinähän se. Bugs, northeast. Bugs, northeast. Mag's empty! Calling in orbital strike! Lots of explosives. Tää näyttää, täällä on tämmösiä, mitä täytyy käsin käydä kääntämässä. Varmaan joo. Mitä aktivoittaa terminaali. Olen terminaalin runkku jutissa. Oho, en osaa. Osaa. Please adjust target storage. Onks tää oikeesti joku vitu? Lykkyystesti. No. Oh no, we are doomed. I did it, though. Mut nyt ne on blokattu. Yks A, yks B, kaks A blokattu. Manuaalisesti pitäs. One, Alpha. One, Bravo. Two, Alpha. Kaks A on auki. Yks A on auki. Hyvä. Yks B on auki. Vieläks niitä oli joku? Ei, auki voi tulla. No hälyttävästi vaikutti jo siltä, kun me tiedettäis mitä vittua me tehdään. Pois se meistä. Tää oli hetkellinen mielen häiriö. Hetkellinen mielen häiriö. Reloading! Sitten. Sitten tuota, jos mä nyt on. Dropping a pin! South! Se on aika kaukana. Far! Niin. Ei sanonut edes metriä. South! Far! Jätinkö me toi tekemässä toi yks tehtävä tuolta? Mikä yks tehtävä? Tuo kartas näkyy tommonen body
Oliko se just se, mikä me tehtiin, taisi olla jo? Se oli se, mikä joo. me tehtiin. Jos se on harmahtavuna, niin se on tehty. Okei. Okay. Meillä on puoli tuntia aikaa tässä, mutta se käy ikuisesti kestää. No se kestää se puolen tunnin. Ihan kuin Sebastian ollut paikalla. No ei nekään niin huono jo. Niin se pukee. Niin, se pumpitsit. Ne on sentään välillä oivaltavia. Tai useimmiten. Täällä on granaatteja, jos joku tarvii. Ei sitä taida olla tuolla kuuntelemassa. Ei kans, että... Sebu labraa Tekkeniin se 247, joku. Kaikki vapaa-ajat. Tekkeniin labraa. Koska tulee seuraava pokken? Ei varmaan ikinä. Se ei myynyt hirveen hyvin. Mä tykkäsin jollain perveistä tavalla pokkenista. Mm. On se the worst. Olen pelannut huonompiakin videopelejä. Kaiken näköjään. Huonompia tappelupelejä. Superkredittejä. Ketunvarjo vaan käveli ohi niistä. Onnensa ohi. Ei kelvon. Se on semmonen massikeisari nykyään, että se ei enää tarvi niitä. Ei tarvi krediittejä, ei superkrediittejä. On taas tämmönen klassinen, täällä ei näy mitään. Mä seuraan ketunvarjoa. Joo, ja hetken päästä ja sniikkaa joku. Siinä vaan, kun ketunvarjo vaan häviää jotenkin, niin sit pysähtyy. Wild Titan tulee sieltä vastaan. Tulis. Maa tää koekkariini täällä. Tukka vilkkuu punaista, kyllä täällä jossain jotain. Oiskohan he, tuolla on tommonen ison näköinen sieni, niin siellä, oiskohan siellä ollu sellanen pail... Missä Aitan. Se on siellä? Sen vois käydä tsiikaan, koska me... Saan mä sen merkattu karttaa. Täällä paneeli ainakin. Se on tos pohjoisessa tästä tommonen iso punainen alue. Siis yksi A on blokattu. No käydään tsiikaa se sienihomma tuohon. Kyllä me ehditään tän jälkeen. Se on kuitenkin se extraction on kutsuttavissa. Jahas. Ketuvarjo on nulli. Mä saa sitä hommaan. Ei siinä riitä kaksi henkeä sen päältä. Taitan niin tappoa. Ei, siis sitä. Jos se semmonen on. Siis. Aa, juu. Aa, yksi on auki. Eiku yksi A. Voi vielä ammuksiin. Ei, vois niinku sillai... jakaa noille... Noille Tsergeille niitä ammuksia. No niin, lähti. Jop. Tuossa horrible idea. Oltis me aloitettu niitä pumppuja lataamista? Mä pistin yhden pumpun. Joo, tää toimi. Täällä on. Incoming, joo. Mark. Kuuta siinä ensi kertoon. Relay information. Mä juoksen täällä vaan karkuun tällä hetkellä. Musta ei oo hirveesti apua. What do? Täällä ottaa pumppu kiinni. Ja vuosi. Sää helvetissä ne pumput on täällä. Ne on jossain siellä savus. Tarvitsä nulli ammuksia? Voisin mä ottaa. Kiitos. Montaks niitä pumppuja oli? Mistä oliko se yksi A siinä tota, mikä ei merkattu siihen? Pitääks meidän mennä sinne seuraavalle? Ei, activate. E710 pumps.
on jossakin muualla. Kyllä täällä jossain on. Fire in the hole! This called democracy! Onpa kiva näköinen tuo siinä. Jaha, löysit. Ei ku... Ei, toi ei joku aivan muut. Mä eteni niinku yhtään tää korona. Release us! Ai. Mä kuolin. Mä kuolin kans. I'm meteoriidist. Joo. Calling in reinforcement! Voititko sä osuu mun husen kanssa? Kuka? Etpä. Voi mä, jos mä haluan tappaa sut, mä vaan ammu sut. Mut ei se on niin hienoo. Etuvarjo melkein juoksi tohon. Lock the fuel hose to the transfer pump, sanoo toi terminaali. Noi. Done it. Joo, no se oli aikaisemmin jo. Okei, nyt se etenee. Aikaisemmin siinä ei ollut vielä tota alusta. Niin se, niin se alus tuli siihen. Joo. 100% release foil hose. Release the Kraken. Nyt se on vissi, niin tuolla on toi sieni. Käydään katsomaan mitä se sanoo. Käydään kuolemassa siellä. Tai eikö myöskin Sam? Eikö semmonen kaukana, mutta sinne halua. Oranssia kohti. Yep. Yes, indeed. Onks teillä kutee? Onhan mulla. Thank you, sure. Sinne voisi ehkä vähän orbitalia. Vähän stormas sieltä. My life for Super Earth! I survive, bitch! Näin. Minäkään. Mut me saatiin se objektiivi tehty. Niinku mappelin orbitaas laikin sinne! Don't die! Die! Elikkä jonkun napalmiin. It's fine. I'm fine. I'm not. I'm alive. Missä se taktiikka? Mä pullaan tän ison kaveri sinne. Why? Ei kun jaa, sä oot siin edes. Ihan vaan sun kiusaksi. Thanks. Question mark. Mulla on yks granaatti, mä koitan heittää sen tänne aukkoon. Paitsi et siihen tuli just joku spede eteen. Ai. Niin kyllä. Räjäytin monta paskiasta mukaan. No, voitko juosta? Juokse nytten. Vai pitää. Orbital strike ready. Calling in orbital strike. Melkein sait kolmarin tapettua. En yrittänyt. Etpä. 300 metriä extraction. Iso paskinen vasemmalta.
joka suunnasta näköjään. Tuli myös selästä meinaa semmonen. Joo. Takana kolmar. Ja juottava Mikas tuohon, jos jäänyt henkiin. Why didn't you? Au. Ei vitsi, mä en ihan osunut siihen. Mä oon kolmar isunan droppasin itteni tosta. Vitsi, se kestää osumaa kyllä. No nyt se kuoli. Jesus fucking Christ. Joo, mutta käytännössä toi on tommonen niinku solo isunan droppi. Eikä makee, vaikka itse sanonkin. Mutta sä oot ymmärtänyt sen isunan dropin vähän väärin, mutta... Joo. Ei ollut ketään, kenen kanssa, kenelle... En mä voinut tuolle möllillekään vetää. Joo, se on aika cool, jos olisi. That would have been pretty goddamn cool, though. Requesting tac pack. You may proceed to extraction when ready. Calling down a support weapon. Mihin mä heitän tää miinakin? Tänne keskelle, mihin se shutta tulee. En mä sitä sinne halua pistellä. Kuuluu asia. Onkin auki on. Eikö se nyt tuppaa olee se, miten tää homma toimii täällä? Surprise beacon. Where be enemies? Are be enemies? Ja mun... Siltä kuulostaa, kun kokonainen lipaus pistetään. Dakka, dakka. Landing wow. In poggers. Clear the landing area. Don't get eliminated. Jei. Nolla kuolemaa. Tuli sinä yks kuulma. Kyllä mä kuolin. Mäkin kolme kertaa. Mäkin mä käsittää. Mä tiedän, että sulla oli yks kuulma, mutta varsinkin mä oon vain kampuutettu. Niin. Miten niin vahingos? Vahinkoja no. Sattuu. No siellä oli se kemisumu, niin mä en nähnyt, vaikka mä tottunut siihen. Kato, saatimme kaikki optionalla. Mm. Kaikki optionalla, joo. Ei kaikki outpostia. Pitää meidän jättää siellä Rovelle jotakin. Outstanding Tendrin! That's us. Levelikin näpisti. Nice. Mm.
Very good. Ja impaktia. Kaikkea. Kaikkea siistiä. Vähän me ollaan hyvin. Kaikkea mitä nuori kasvua Helldiver tarvitsee. Mä oon yllättynyt siitä, kuin hyvä peli tää on. En mä nyt varsinaisesti yllättynyt on niinku siis. Ensimmäinen Helldiverskin oli helvetin hyvä. Tai sanotaan näin, että odotuksia parempi. Eli yllättynyt. No jos ei ole hirveän korkeita odotuksia, niin, niin. Se on helppo olla aina yllättynyt ja positiivinen. Pessimisti ei pety. Sitä sitten kun mä aloitin, kuinka innostunut mä niin odotin, että siellä on ja täyttää kaikki kyllä tarvittavat. Mm. Olen jäänyt tähän orbittikatsomiseen. Samoin. Musta ruutu kanssa jo. Pyörii vaan. Just kehuttiin. Niin. Ei, kyllä se varmaan just... Peli päätti, että me ollaan saatu tarpeeksi. No, me oltais muutakin oltu lopettelemassa se siinä, mutta kyllä mä olisin halunnut askarilla vielä. I might have wanted to do the things with the thing and the things. Näkyy vaan, ympyrä pyörii vaan tuolla oikeassa alakulmassa. Rip. No, mulla ei pyöriä semmoista. No. Ei, me voidaan tätä... Ei haloo aluksia tuolla. Kai sieltä kohta tulee joku disconnect. Who knows? Kestää jo kauemmin kuin Bang Bang Duo mennä tuosta. Jahuhuu. Otetaanko huomenna kauan lisää vai? Of course. Mulla loppuu huomenna 8 tunti, niin sen jälkeen voi. Huomenna on kyllä perjantai. Jumissa ollaan. Näköjään. Otetaanko auttavaa? Hirveesti mitään ei tapahdu. Pitäis googlettaa Helldivers The Clouding. Stuck on ship screen fix. Restart your system and game. Just. Sammutin pelin. Infinite loading screen. Nyt hävis ketunvari tuolta. No joo, just ei, sammutin. Nyt. No niin, ketuvarjo oli se ongelma. Once again. Onpas jännää. Se vaati vain ehkä jonkun uhrautuvan. Suottaampi olla. Mä haluun nähdä statsit. 0 kuolemaa, Master Race. 0 accidentalski, hei. Nyt oli niinku kova. Announcement system test. Koneella rullaa kuitenkin, ellei kaikki muu ihan hyvin, niin... Jaa, hard difficulty. Kyllä. New difficulty unlocked. Test complete. Lewd difficulty unlocked. Recoilless rifle. Ahaa, toi on tommonen... Tiimityö. Tiimityö, joo, recoilless rifle. Toi vois olla ihan hyvä kyllä, mutta mä en tiedä, luotas mä meidän tiimityöskentelijän niin paljon, että... No. Se tuntuu, että mä seisoskelisin yksin sen kanssa siellä. Väitääks sä, että täällä ei ole ihmiset pelannut EDF aikaisemmin? Väitän. Kaikki ihmiset täällä ei ole pelannut EDF. Minä en ole pelannut koskaan. Sii. I rest my case, Your Honor. Mä halusin olla... Oppimis. Nulli on varmaan pelannut EDF jossain vaiheessa. Oon mä joskus, mut sit on... Yhen mitalin päässä toi Helbot Space Optimization. God fucking damn it. Onneksi mä astin noin fingerganit, kun siis... Prioriteetit. Mä voit vaan... Mä astin tämmösen fingerganin. Very cool. Olisiko sitä jotain
strategiamme ja mulla on 7 000. Niin, mä en oikein tiedä mitä mä haluaisin seuraavaksi. Sama juttu. No on kyllä ollut ihan hyvin noi kaikki orbital strikeit sun muut. Railgun voisi olla hyvä kans. Mä ostin ne sieltä paremman. Mut se on available vasta level 20. Että. Grenade launcher voisi olla kyllä ihan näppärä kanssa. Se pitää olla vaan varovainen just sitten kanssa, että ne kimpoilee noista armoreista aika tyyppiästi. Mä en tiedä, uskalla mä ostaa vieläkään mitään. Uskalla ostaa? Se on joku nynny. Joo, ei halua tuhlata nyt. You are coward. Tarpeettomiin. Mä voisin ostaa ton recoilless riflein. Sieltä tulis flamethrower 10-levelillä. Mä ostan ton recoilless riflein ihan vaan sen takia. Nyt me voidaan seuraavassa streamissa todeta, kuinka huono tiimi työskentelee meillä. Olis kyllä toi napalmikin. Se on ollut yllättävän hyvä. Niin, tappaa meidät kaikki. Heps, heps. Siihen se on ollut kyllä helvetin hyvä. Onko sitä, että tappaako se tänään ketään? Ei tänään. Mä en tiedä, tappaako se edes ötököitä. Tappaa sitä ötököitä. Paljon siinä oli cooldown tässä recoilless rifles. Ei sitä niin, 480 sekuntia se on se cooldown, siis siinä niinku dropissa. Strategiamissa. Ei siinä aseessa ole 480 sekunnin cooldown. Uses unlimited, jos on vaan tiimityöskentelyä, I guess. So, that's fine. Ei kun siis, niin siis sitä voi kutsua loputtomasti 480 sekunnin jälkeen. Ei siinä ole loputtomia kuteja kuitenkaan. Toivottavasti ehkä. You're here. The galaxy awaits yourself. Ei oo näkynyt hirveästi Bailititania kyllä. Personal order ends in 13 tuntia, niin se ei tuu. Ei oo enää. Grenade launcher. Noin. Joo, ei kai se auta. Mä oon kyllä tosiaan 8 jälkeen huomenna valmis jatkaa nyt tuota. Ellei teillä joku muus perjantai-illan striimistä, mutta... No ei nyt oikeestaan. Ei oo perjantai-tekkineitä. Maanantai-tekkineitä. Okei. Okay. Oispa perjantai Virtua Fighterit. Perjantai. Ehkä jossain vaiheessa, ehkä siellä on tulossa uusi ish, ne valehtelee kolmarille, että siellä on tulossa uusi. Toivoa ei vielä ole ennen kuin mä näen traileri. Mä en tiedä, kumpi tulee ensin sulle Virtua Fighter vai mulle Darkstalker sitten? No, Virtua Fighter, sorry, Darkstalker on kuollut. Get off my ship. God damn it. Get off my ship, kun mä sammutin koko peli. Joo, mut katellaan varmaan ehkä, niin, 8 varmaan sitten mennään taas ketuvarjoaikataulun kanssa sitten. Että... No, sopii hyvin. Joo. Nyt ei voi sanoa enää discord.gg/4peli, kun ei ole level 3 enää, se ei toimi enää. Että... Älkää käyttäkö sitä. No. Nulli. Fix it. Niin, nulli. Just tiesin mun toisen. Nulli pilas kaiken. Kanavalle. Kaikki on pilalla. Mut nelipeli.com on kuitenkin ja sieltäkin löytyy niin eteenpäin. Kiitos kaikille. Hyvästi. Nelipeli.com. Siellä ne, en mä oikein tiedä mitä vittua tähän nyt sanoo. Siellä ne napalmit strikit. Ei oo napalmit siellä. Hyvästi.